Meillä on Lahdessa sellainen tilanne, että oikeastaan ainoastaan Renkomäen ja Kariston alueen omakotitontit vetää niin sanotusti. Niille on kysyntää enemmän kuin tarjontaa. Meillä olisi myös tuolla tyhjiä tontteja lohkottavana, mutta esimerkiksi Renkomäessä se tarkoittaa sitä, että kaadetaan tuolta aika paljon metsää. Mutta valitettava tosiasia on se, että Suomen hiilinielut on romahtanut ja EU tulee rokottamaan tästä meitä kyllä ihan rahallisestikin sakkoina. Myös kunnat joutuu jatkossa miettimään, että kuinka paljon voi uudisrakentamisen tieltä kaataa metsää. Totta kai mä kaupungin päätöksentekijänä olen huolissani myös taloudesta, mutta mä toivoisin, että me ajatellaan oikeasti pidemmälle kuin vaan tähän nykyhetkeen. Nyt olisi kiva saada tontteja kaupaksi, niistä saa fyffeä, jota tarvitaan, ja uusia veronmaksajia. Mutta ei se kanna kauhean pitkälle, jos me pian joudutaan maksaa myös sakkoa siitä, että ne tontit on tehty metsän tilalle. Sen sijaan, että me aina uudisrakennetaan, tulisi ehkä miettiä, miten me saadaan vetämään tontit siellä, missä ne nyt ei tällä hetkellä luo kysyntää. Ehkä kuntienkin kannattaisi miettiä, että he aloittaisivat palkitsemaan sellaisia ihmisiä, jotka uuden rakentamisen sijaan ostaakin vanhan ja kunnostaa siitä itselleen sen unelmiensa asuinkohteen. Joten kyllä, mun mielestä Lahtea voidaan rakentaa luonto ja ihminen edellä, jos niin valitaan.